Mulla on viha-rakkaussuhde mullisilmihin. Enkä mä tarkoita mitään lehmämiehen, enkä edes oman poikaystäväsilmi. Vaan vanhan heinpellolta lentä mun perunmaahan 1 000 000 mullisilmä siement. Kaiken kesän mä yritän niitä perata, kraapi, kuokka ja välillä myrkyttäkin. Mut joka syksy mä haen perunan sieltä mullisilmätä joukosta. Mut annas olla, kun mä ostan Kallei jalostetui päivän kakkarasiemeni. Ja kylvä niit ja kastele ja lannota ja hyyssä. Niin mitä? Ei niistä mitään tuu. Ne mullisilmä vaan mollottavas siellä heinpellolla. Mullisilmä eli päivän kakkarat. Mahtaisko jotta vinkkejä löytää tuolta kukkamessuilta tähän asiaan?